Kilautetaanpas kaverille. Kyllä, mutta Kyllä. tämmöisellä huonoa juttu. Onks paha paikka? Ei tuossa pelaa. Noniin, no ei se mitään. Vitsiä pukkaa. No nyt kerro. Joo, semmonen lentokone niin oli jo ilmassa ja sitten ne tajusi ihan siinä alkumatkasta, että meillähän on ylikuormaa ihan vähäsen tässä, niin sitten ne meni sinne ruumaan kattelemaan, että mitä me voitais heittää niin pois. Niin oli semmosessa laatikossa 25 tiiltä, niin sitten ne punnitsi yhden tiileen, että no tämähän täsmää just nämä meidän kirjat, että ei ole ylikuormaa ja sitten ei toisaalta tule niin liian vähäistä rahdista sitten palautetta kanssa. Ne heitti yhden tiilen pois siitä sitten. Ja montaks tiiltä sinne jäi sitten? No. 25 heitetään yksi pois. Niin. Niin monta tiiltä jäi sinne. No, onko pakko vastata, miksi tässä nyt? Ei. Niinpä. No nimenomaan. Hyvin laskettu. No sitten semmonen homma, että montaks työvaihetta on, kun laitetaan elefantti jääkaappiin? En minä tiedä. Elefantti eteen ja Ovi pitää varmaan aukaista ja niin sekin. ovi auki, elefantti jääkaappi, eiks niin? Mitäs niin, sitten? on kyllä 3 kovinkin. No on se aika hyvä aina laittaa, mun eihän siinä ole mitään järkeä laittaa muuten jääkaappiin mitään. No montaks työvaihetta on sitten, kun laitetaan kirahvi jääkaappiin? No 3. Se ei ole oikea vastaus. Haluatko miettiä? Kyllä laitettiin elefantti 3. Niin, mutta kun se elefantti pitää ottaa pois sieltä. Tää haisee siltä, että haista vittua. Anna mennä. Niinpä. No, okei. Niin, Afrikassa järjestetään semmoinen pariskuntien niin kuin noi bileet niin eläimille, niin kuka puuttuu? Paljon päissä kuka puuttuu? Bileet eläimille kuka puuttuu? Niin, tai mikä eläin puuttuu? En minä tiedä. Eikö se kirahvi, kun se on siellä jääkaapissa? Ei vittu. No mutta entäs sitten niin, semmonen tyttö, niin kun sen pitää päästä joen yli, mutta se lähin silta on niin kaukana, että se päättää uida, vaikka siinä lukeekin, että niin kuin pirajoja. Niin pirajat ei syönyt sitä, arvaa miksi? En minä vittu itse otettu jääkaapista se vitun kirahvi ja se norsu on vielä siellä ja kuka niitä syö. En minä tiedä se, niin. No ne piraajat on kato siellä eläinten bileissä. Tämä menee hyvin. No se tyttö niinku saa sitten... Mä pelaan samalla ja keskityn ihan vitusti. No niin, hyvä se on. Tyttö saa sitten siinä niinku ihan rauhassa uida piraajoilta, mutta se kuoli kumminkin. Ei hukkunut. Arvaa miksi? Voiko vielä syventää ottaa henkeä arvaa miksi ei hukku. Piraajat on bileissä ja norsu. Ei vittu kirahvi. Liian paljon asioita. No se on tämän jutun juoni. Kato, kun sitä heitettiin lentokoneesta tiilellä päähän. Oi vittu. Eikö se ole hyvä? Oi vittu.
vähän kökösti kerrottu. Mä suomensin sen tässä samalla. Okei. Okay.